Kartoitus oli ilmainen, mutta oliko se niin hyvä, että saisit jopa maksanut siitä? Kartoitus oli niin asiantunteva ja hyvä, että siitä olisi voinut vaikka maksaa erikseen. Kuinka paljon se olisi ollut se uusi katto? Uuden katon hinta tähän kotiin olisi ollut noin 30 000 euroa, eli meillä oli hyvin helppo valinta. Kuinka paljon tämä sitten kattohuolto kokonaisuudessaan tuli maksaa? No se kattohuollon hinta oli noin 3 000 euroa. Okei, eli aika järkyttävä ero. Merkittävä ero verrattuna uuteen kattoon. Mikä teillä oli suuri huoli, kun te ostitte sitten kattohuollon sen toteutuksessa? Tämän kattohuollon toteutuksessa meitä jännitti alkuun se, että nouseeko sieltä jotain yllätyksiä ja miten niihin yllätyksiin suhtaudutaan tuon remontin aikana. Loppujen lopuksi kaikki meni todella hyvin. Aina kun yllätyksiä tuli, meille soitettiin ja saatiin asiat sujumaan asiakkaan kannalta parhaalla mahdollisella tavalla. Ja nousko kustannukset urakan kesken mitenkään erityisesti? Kustannukset eivät nousseet erityisesti tämän urakan kesken. Ei mitään yllättävää, ei mitään arvaamatonta. Tehtiinkö teidän katon rakenteelle jotain? Katon rakennetta korjattiin tuon remontin aikana. Eli alun perin oli tarkoitus teipata, mutta sitten korjaustöiden edetessä huomattiin, että aluskate vaati perusteellisempaa korjausta, joka suoritettiin tässä samassa yhteydessä sujuvasti. Tuntuko teistä, että te vältitte nyt uuden katon ostamisen kokonaan? Tällä remontilla ehdottomasti vältyttiin uuden katon ostamiselta, että lopputulos oli meidän kannalta erittäin hyvä. Mikä erotti kilpikatot kaikista muista tekijöistä? Kilpikatot erotti muista tekijöistä asiantuntevuus ja tarjouksen laatu ja asiakaspalvelu. Veeran kaunille tiilikatolle meidän kartoitus oli se arvonen ja huoltokin oli se arvonen. Jos sun katto oli 10 vuotta vanha, niin varaa säkin ilmanen tiilikaton kuntokartoitus tuosta alta. Mä uskallan ihan oikeasti sanoa, että sen arvo on 450 euroa.